minä teen tämmöisen laukun esittelyn tällä kertaa. Eli teissä on tällainen laukku. Katsotaan mitä täältä löytyy. Puhelin. Mekkipussi. Tämmösiä. Puuteria. Sitten ripsuja ja kiltoja. Tällaista. Sitten muistikku. Entä mitä mä tuolla teen? Dödö. Raskat. Eli näin. Sitten lompakko. Täällä ei oo kun situkotti on tommonen. Ja tankolikora ehkä. Maybe avaimet. Hajuvettä. Oli hajuvettä, joka tippui lattialle. Ja pulkkaa. Ei muuta. Mutta nähdään taas. Moi moi!